leiristötilaisuus otteluun Gulls-pyrintö jälkeen. Pelaajista pyrinnöstä paikalla Damon Williams. Damon, open word, your comments about the game. Tough game, tough result for us. They play harder than us, in my opinion. We weren't ready, you know what I'm saying? So it's like a trap game for us. Like, we have a big game on Wednesday, they didn't have all the players. And we just weren't ready. We gotta be better. Hats off to them, they played a good game. They play harder than us. They deserve a win. Okay, thanks Damon. If you pass the mic to Eero. Ja Eeroltakin sana vapaa. Kommentit peli. No, niin kuin varmaan arvaan, niin todella tärkeä voitto niin kuin joukkueen itseluottamuksen ja niin kuin, vähän vaikea alkukausi takana. Ja tämmöinen voitto ennakkoasetelma ei mikään kovin niin kuin, sillä lailla, että meitä ei välttämättä oletettu, että meitä ja pystytään voittamaan tänään. Niin tämmöinen voitto voi niin kuin avata lukkoa aika paljon ja saatiin uusia ratkaisijoita meidän avainpelaajien rinnalle. Niin mitä tässä nyt voi sanoa? Siis tosi ylpeä pitää olla koko joukkueesta siitä, miten me niin kuin pyritään päässiin melkein jo karkuun. Mutta sitten me saatiin meidän joukkueen tipulla niin pakotettuun ne aika vaikeisiin ratkaisuihin ja pikkuhiljaa kohtamista eroon. Ja niitä heikkohtuun tottunut tiukoissa peleissä pyritään vuosien varrella, niin lähes poikkeuksetta häviämään, niin siinäkin mielessä tuntuu erittäin hyvältä. Että se on niin rutinoitunut joukkue, niin yleensä pystyy tiukat pelit kääntämään. Ja nyt kerrankin näin päin, niin hyvillä fiiliksi. Yes. Hyvä päät. Lamat tuttuu. Kiitos Eero. Media-edustajilla onko kysymyksiä pelaajille? Questions for players. Eero, tämmöinen tilanne, että teillä on kaksi isoa pelaajaa poissa, niin antaako jotain tämmöistä lisää, vielä lisää potkua tai jotain erityistä energiaa? No tietenkin se on iso haaste ja niin kuin levypallon tilastoissa näkyy, niin me pärjättiin siihen kokoon nähden aika hyvin, että kaikki pienemmät pelaajat sit näytti sitä sydäntä ja taistelutahtoa siinä, että me pystyttiin painiin siellä korinaalla aika hyvin, eikä nyt niin kuin tullut mitään semmoista murhaa siellä, vaikka olikin todella haastava tilanne. Muita kysymyksiä pelaajille? If not, thank you for the players, you're excused. Ja jatketaan jutustelua päävalmentajien kanssa. Pieti, ole hyvä. Kiitos. Onneksi olkoon Seagulls. Tämä oli matsin jälkeen, kun katsoi tunteita, niin ei varmaan niin ole kahta sanaa, että voittiko oikea jengi tänään. Et kyllä tämä kuitenkin urheilu aika paljon, tai itse asiassa kaikki kaikessa on se, että pelataan kovalla tunteella. Ja oli niin kuin hieno nähdä sekä pelaajien reaktio, mutta ennen kaikkea myös tämän ympäröivän organisaation reaktio. Et Helsinki tarvii koripalloa tai koripallo tarvii Helsinkiä, miten päin se nyt sanotaankin. Mutta varmasti tällaiset voitot auttaa jatkossa eteenpäin. Ja sillä tavalla niin totta kai niin kuin harmittaa tappio aika pirusti, mutta tietyllä tapaa on kuitenkin niin paljon urheiluihminen, että mä oon taas niin kuin iloinen siitä, että mä näen mitä täällä tapahtui tämän matsin jälkeen. Ja sillä tavalla hyvä voitto Helsingille. Omasta pelaamisesta, niin meillä on vähän konsepti ollut tässä niin kuin haussa koko kauden ajan. Ja tietysti silloin, niin kuin, ja tämä meidän konsepti perustuu, niin kuin, meillä ei ole välttämättä niin kuin taitavinta tai vahvointa tai hienointa joukkuetta, mutta että me ollaan nyt rakennettu sitä joukkuessa tavallaan, että se pitäisi perustua kovaan puolustukseen, aggressiiviseen puolustukseen ja siinä vaiheessa, kun konsepti on vähän haussa, niin se, että kun yksi pelaaja tekee virheen, niin se näkyy, se lähtee kertautumaan vähän turhan paljon ja tänään esimerkiksi niin tuli luottamaan paljon tällaisia
puolustusvirheet, mistä kaveri pääsi juoksemaan niin kuin helppoja koreja. Ja tietysti se, että tota, niin kuin Damon tuossa sanoi, niin tietyllä tapaa tällainen trap game, niin kuin hän käytti termiä, ja tota, tarkoittaa sitä, että meillä ei ihan täys keskittyminen ollut, ja me ollaan oltu hirveän huonoja muutenkin tällä kaudella silloin, kun vastustaja on ollut, vastustajalta on puuttunut pelaajia, koska se, että toi meidän konsepti vaatii täydellistä sydäntä ja keskittymistä, ja silloin kun sitä ei ole läsnä, niin tota, yleensä meidän puolustuminen olisi aika huonoa. Ei sitä näin ollut mitään ihan katastrofaalisia huolta, mun mielestä meidän intensiteetti oli ihan ok, kyllä me yritettiin, mutta meidän keskittyminen oli ihan 100%, ja se varmasti näkyy sitten tuossa meidän puolustuksessa, ja sitten kun me ei saatu oikein kiistottomia stoppeja, kaverin 13 hyökkäyksen levypalloa kertoo siitä, että sai otettu aika hyviä heittoja rytmistä, niin me ei sitten päästy juoksemaan nopeita hyökkäyksiä, ja sitten meidän hyökkääminen meni vähän puuroksi, vastustajan puolesta erittäin hyvin taktisesti, ja sai meidät pakotettu ottaa niitä heittoja, mitä he halus, mitkä on periaatteessa meillä ihan ok, jonain päivänä pistää ne kori, jonain päivänä ei, mutta tota, tänään jäätiin nyt kolikon heittoon, ja ne kolikko kääntyi vastustajille, mikä oli tietysti ihan ansaittua, koska kyllä musta sellainen joukkue kuuluu voittaa urheiluskella enemmän tunnetta. Kiitos Pieti. Siirrytään Larkaksen puolelle. Mikko, ole hyvä. No joo, tietysti tosi iloinen voiton jälkeen. Ja tota, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin täällä VIPissä, että tota, ennen peliä, niin tämä voi ottaa monella tavalla vastaan tämän tilanteen. Voi ottaa helpointia luovuttaa, ja vaikeampi tie on taistella ja tota, antaa kaikkensa. Ja silloin kun antaa kaikkensa, niin välillä tuntuu hyvältä. Mutta sitten kun antaa kaikkensa ja epäonnistuu, niin se tuntuu aika pahalta, että onneksi nyt on ihan hyvä fiilis. Tosi ylpeä jätkistä. Niin kuin ei, jos jokainen pelaa oman, tai antaa kaikkensa kentällä ja antaa niin joka tilanteessa oman 100%, niin tota, ihan sama miten se pelissä olisi käynyt, niin ihan sama viesti. Ylpeä jätkistä, jotka taisteli, nyt voitettiin tietysti. Lisätään tämä ehkä nyt siihen niin urotekojen joukkoon. Et tota, varmaan aika moni veikkasi, että tästä tulee vähän toisenlainen ottelu. Mutta tota, jokainen jätkä näytti oman sydämensä ja sen, mitä sisällä on ja mitä painealla saadaan ulos. Ja tota, ihan uskomaton taistelu. Eero Lehtinen on ollut koko kauden niin kuin erittäin tärkeä pelaaja, erittäin hyvä pelaaja. Mutta tota, on ollut vähän hyökkäys myös vaikeaa, niin 19 pistettä. Ja niin kuin selvä johtajuus siinä, että niin kuin ottaa vastuu koritekemisestä, joka on Eerolle. Niin kuin tämä on jostain syystä ollut vaikeaa ja sen kanssa on tehty töitä. Erittäin iloinen Eero onnistumisen puolesta. Ja sitten tota, tietysti niin kuin Jumppa Niskasen puolustaminen tässä ottelussa, niin huikea suoritus kuitenkin. Demo Williams 24 pistettä, ei ihan hirveän helpoa heitoilla. Että hän on sitten taas puolestaan erinomaisen hyvä pelaaja. Että tota. Et, niin kuin Pieti mun mielestä hyvin sanoi, että tänään kolikko kääntyi meidän suuntaan ja tietysti osa syy siihen on se, että tota, yleensä urheilu saa sen mitä ansaitsee ja mä oon samaa mieltä siitä, että meidän joukkue ansaitsi tänään voittaa. Kiitos Mikko. Lehdistön edustajilla kysymyksiä valmentajille. Tässä Tommesin ilmeisesti loukkaantumisen takia sivussa. Joo, kyllä. Mikä on paluuennuste? No katsotaan sitä sitten, kun saadaan riittävä määrä faktoja, niin katsotaan sitten vielä. Ilmoitetaan varmaan jossain vaiheessa siitä, mutta ei vitti sanoa, tai mä en tiedä saako sanoa, kun ei ole pelaa lupaa eikä vielä varmaan diagnoosia. Niin, tota, toivotaan lyhyttä ja ei pelätä mitään. Kannattaisiko molemmat lähettää nyt himaan, niin vielä kulkee? Joo. Ehkä tässä. Muita kysymyksiä? Tässä ottaa pyrinnön ulkomaalaisvahvistukset. Onko nämä semmoista, joiden kanssa mennään keväänsä? No mä en ole, tota, en ole koripallon jumala, niin mä en pysty sitä niin ihan varmasti varmuudella sanomaan, mutta tota, jos mitään ei tapahdu, niin ei me lähdetä vaihtamaan, että nyt on ollut poikkeuksellisen hankalat pelaajamarkkinat ja nyt me ollaan niin kuin saatu ominaisuuksilta sellaiset, jotka pystyy tuomaan meille niitä asioita, mitä me haluttiin. Totta kai niin kuin aina valmentaja haluaa tota, tänne
Kobe Bryantin ja Michael Jordanin, mutta tota, ne ei näillä meidän budjeteilla se onnistu. Eli kyllä niin nämä pelaajat täyttää ne ruudut, mitä me haluttiin. Katsotaan sitten tässä kauden aikana, kuinka paljon me pystytään heitä harjoittamaan. Että ymmärrän kysymyksen tämän matsin jälkeen, mutta toisaalta ei noin pojat tänään näyttänyt sitä, mitä ne pystyy tekemään. Ja kyllä me niin kuin, meidän budjetilla meidän on pakko sainata upsidea, että me ei pystytä tuomaan pelaajia, jotka on pelannut Ranskan Pro A:ssa tai jossain muissa kovissa sarjoissa, vaan meidän pitää tuoda pelaajia, jotka on pelannut vähän alemmissa sarjoissa ja joissa me nähdään potentiaalia. Mä näen kyllä näissä pelaajissa potentiaalia, mitä ne nyt ei välttämättä tänään ihan osoittanut, mutta ei me niinku, tietysti mun pitää katsoa peiliä, että miksi meidän pojat ei tänään ollut ihan valmiita pelaamaan tällainen urheilupisee, mutta näin se vaan nyt oli. Vielä kysyttävää herralle päävalmentajille. Mikäli ei oikein.